Oli kyllä vaikea etsiä bussia, ei löydy mistään, että mistä se oikein lähtee. No, mennään nyt junan kanssa. Niin mä siksi ajattelin, että mennään junalla. Junalla mentäs. Nyt mennään juna ja metro. Juna ja metro päästään edes vähän kuvaamaan kodeita. Ai, se toisen puolen ei ole mitään. Kakkonen ja ykkönen tässä samassa. No, käydään nyt tästä puolelta ja mennään junalla keskustan kautta. Saddlebassilla oli vähän vaikea etsiä, kun ei löytänyt mistään, mistä se oikein lähtee, niin Googlen mukaan kun mä katsoin, niin Fortilta 6 ja piti lähteä 3, mutta ei. Ei vaan niinku yksinkertaisesti lähtemällä, se on 4, mutta ei. Ei mennä bussilla, mennään nyt sitten junalla. Kävellään taas takaisin juna-asemalle ja mennään junalla. Varmapummin lentokentälle ja sitten siellä hetken ja sitten lähdetään keskustaan päin sit syömään ja meillä aikaa vielä on. Ei kello on vasta 3. Tulee vähän enemmän käveltyä. Niin nyt kokeillaan, jos saisi pankkikortilla maksettua lippu, niin ei tarvitsisi mennä automaatin hakemaan lippua. Start here railway, se lähtee tässä suoraan eteenpäin. Red line, SRT red line. Eikö pitäisi mennä eteenpäin vielä? Junalla. Oh, tästä tulee. Sitten kun 20 rajalla ladata puhelin.
pikkutauko oli Starbucksia, nyt jaksaa taas mennä. Näistä tuottu yhä. Tai sit voi olla myös, että bussi on myöhässä ruuhkan takia. Voi olla yksi syy. Kun bussihan menee liikenteen mukaan. Ja Thaimaassa on niin... Tää menee niin paljon autoja, että ei oo helppo kulkea autoa. Mut nyt näkee vähän koneetkin. Muutama kone seisoo tuolla. Ja nyt mennään sitten tonne pääsystationille ja sitten junalla. Eikö metroon?